niin. Tervetuloa takaisin, mä kokeilen taas tää. Vähän lisää let's playtä ja muutin nyt vähän näytöasetuksia ja noita ääniasetuksia ja tää peli äänenvoimakkuutta, että mun puhe kuuluu vähän hiljaisena siinä edellisissä osissa. Ja mun piti viime yönä jo ottaa lisää videoa, mutta kun niitä edellisten videoiden renderöinti ja uppimiseen meni niin pitkään, niin mä ajattelin sitten, että antaa olla, että tehdään sitten, kun ne on kaikki netissä, niin tekee sitten lisää. Niin, hän ton. Heti välkkyviä paloja täällä ja luodin reikiä ja verta ja ruumiita, niin tää on ihan hyvä aloittaa tällainen. Tomcat, looks like I'm not gonna be able to send you any reinforcements for a while. My helo's just got diverted to Armacam headquarters. Isää luodin reikiä ja ruumiita täällä. No shit, my people are right in the middle of it. I hear you. I wish I was calling the shots. Is it the same bad guys? Looks that way. I'm a little short on detail. I guess this ain't a covert op anymore. No. Heli jump. Authorized personnel. Mennään siihen. Tuossa on joku viesti. Mike, what the hell's going on over there? It sounded like an explosion. I can't get through to anybody. Call me back. End of messages. Ei oo tainnut soittaa takaisin vielä. Vieläkin tykkää tästä valoituksesta. Niin tossa oli ihan aikaisemmin. Ihmettelin koko ajan, kun niissä edellisissä osissa, kun mulla menee tää kuvaruudun keskitys tässä näytössä, niin se menee automaattisesti, niin se oli koko ajan päin vittua. Sitten sen jälkeen, kun mä niitä näytöasetuksia vähän aikaa sähläsin siinä, niin mä sain nostettua sen siitä 1024x768 tähän 1680x1050. Tää on vähän parempi laatusta sitten taas kertaalleen. Tää oli ne aikaisemmatkin jo 1080p, mutta jotenkin noin sillä lailla kahden rähmäsen näköisiä, vaikka ne oli yön ehtinyt prosessoitua tossa näin. Mutta nää näyttää nyt sitten vielä paremmilta. Tän set paikat ei näytä hyvältä. Näin näytä paremmilta ollenkaan. Taskulamppu. Ei vittu. Mikä mun on pakko mennä ton? Hyi saata. Vitun taskulamppu. Hyi vittu. Valoa, välkkyvää valoa, oi vittu, oi hyi saatana, vitu varjotkin. No niin. Y perse. Mä lähden vittuun täältä. Siellä on luodin reikiä ja kaikkee siistii shittii. Ja verta. Echo 12, we have a possible intruder reported in your vicinity. We haven't seen anything. Roger. Keep your eyes open. Sight sighted!
toivottavasti näin on nyt liian hiljassa sitten pelin äänet. Ei tarvi laittaa ihan täysillä ääneen ja sitten tää mun puhe kuuluu ihan liian kovan. Mä oikeestikään en oo hirveästi paljon ollenkaan yhtään tehnyt näitä aikaisemmin. Mä vähän hakusessa sitten nää ääniasetukset ja äänen kovuudet. Mikrofoniääni kuulosti kuitenkin ihan okolta. Sillä että se oli niinku, ei ollut mitään hirveän epäselvää eikä mitään. Siitä sai ihan selvää. Vittu. Et se oli kuitenkin ihan hyvä juttu sitten. Niin kuin mä taisin siinä aikaisemmalla kerralla jo sanoa, niin mun piti jo tehdä aikaisemmin näitä, mutta kun mulla ei enää äänen tallennus pelissä eikä mikrofonissa, ne ei oikein toiminut. Sit kuului hirveätä räpinää. Tää on sitten uutta kokeilua. Vittu kiipeennys. Ja nyt mä varmaan vähän pilaan tätä pelin tunnelmaa, kun nyt on aamupäivä, mutta kun tekee hirveästi mieli pelata tätä kuitenkin lisää, niin ei voinut vastustaa itseensä. Ei voinut vastustaa haluja. Did he died? We need your reinforcements! Mihin ne meni? Sorry. Tää on kyllähän jees, että täysillä grafiikoilla tulee toi Frapsin rajoittamat 30 freimiä sekunnissa, mitä se tallentaa. Ja aika lailla kaikissa tilanteissa, mutta on kyllä aikaisemmin jotain jumitti tossa noin, mutta sitä huomasin myöhemmin, että se johtui Avirasta, kun se päivitteli itteensä tossa noin. Mitä luulen, että oli vihollinen? Yy, vittu, noita on paljon tuolla. Kaikki mennyt. They're all dead. No ei se. Kuhailuili omiini. Mä tulin täältä suunnasta. Tässä oli armoria. Uff, persään pitää. Sorry.
syömään tällä aamusta. Kurkus vähän limaa ja ääni vähän tämmönen... ylimörön. Ei oo ihan niin... kaunis ääni. Checkpointti. Panakse armori medikitti, tästä tulee jotain huonoa. No. The data's uploading now. Interesting. I found a wastewater analysis summary addressed to an Arbicame review committee. According to the abstract, there's some major contamination coming from upstream. I can't imagine why Armacan would be interested unless they're responsible. Yeah. Tuo, mä en yhtään keskittynyt siihen, mitä sanoi tuossa infossa, mutta sitä voi sitten kelailla täältä näin. Tai se voi katsoa kätevästi. Tosta kun olen tallentanut sen, niin... Vittu, mä oon ihan jumissa näin puhumisen ja kaiken.